Sain tämmöisen härvelin käteeni ja kyllä alkoi heti ihmettelemään, että mitä tällä oikein tehdään. Treenaan ultrapyöräilyä ja siksi ajoasento on todella staattinen pitkiä aikoja, tunnista tuntia. Tämä sama toistuu helposti läppärillä työskennellessä tai sitten kun swipeaillaan ja näpytellään kännykkää. Asentohan siinä on pikkasen pystytyt, mutta se staattisuus on siinä se avainsana. Staattiset asennot tuottaa helposti kiputiloja ja kyllä se semmonen on, että kun laittaa tuonne selkään ja painetta tiettyyn kohteen lapojen väliin, niin heti kyllä ensipurasulla tuntuu hyvältä. Kyllä hymyhyytö ja nauriskelu loppu. Sitten vähän lisää painetta, niin saadaan taas siihen triggeripisteeseen semmoista messevää tunnetta. Tämä härveli on todella monipuolinen kropan eri kohteisiin. Se on tuohon lapojen väliin kyllä tosi hyvin jeesiä, että auttuu todella upeasti. Kannattaa testata ja ottaa jopa päivittäiseen käyttöön. Vahva suositus.